Tässä tulee treenikaupan esittely Kymstikin juoksumatoista. Ensimmäisenä Walking Pad Pro. Tää on monelle kuntoilijalle jo riittävä tehoiltaan. Tää kulkee 10 kilometriä tunnissa. Tää on tosi helppo ottaa käyttöön. Tää on saman tien paketista valmiina, ei vaadi sen kummempia asennuksia. Ja tää on kotimattona erittäin hyvä just sen takia, koska tää taittuu tosi pieneen tilaan. Sitten kun mennään tähän Walking Padin Elite-malliin, niin isoimpana erona on se, että tässä on paljon enemmän tehoa tuohon edelliseen malliin verrattuna, että matto kulkee 16 kilometriä tunnissa. Tällä pystyy juoksemaan vauhdikkaampiakin lenkkejä ja sen lisäksi tämä juoksualusta on paljon isompi. Sitten siirrytään Titanium T1-malliin, mikä on hintalaatusuhteeltaan erittäin hyvä matto. Tässä on pitkä juoksualusta, tukeva rakenne ja sen ansiosta tässä on tosi hyvä se juoksutuntuma. Tää kulkee 14 kilometriä tunnissa. Lisäksi tässä on manuaalinen kaltevuuden säätö. Seuraavana vuorossa on GT 3.0 ja tää on asiakkaiden kestosuosikki ja ihan syystäkin. Tästä löytyy nimittäin harrastelijoille kaikki tarpeellinen tehokkaasta moottorista, tukevaa runkoa ja kaltevuuden säätöön ja juoksualue on tässä myös hyvän kokoinen. Sitten siirrytäänkin jo selkeämpi steppi järeämpään laitteeseen, kun vuorossa on GT 5.0. Tässä moottoriin tulee sen verran lisää tehoa, että matto kulkee jopa 20 kilometriä tunnissa. Tässä on tukeva runko, laadukas juoksuhihina, hyvä iskuvaimennus, mikä kaikki tekee sen, että tässä on tosi hyvä juoksutuntuma. Ja lisähuomio on se, että tästä mallista eteenpäin näissä matoissa on myös juoksulinjaviiva, mikä auttaa yllättävän paljon siihen, että se juoksulinja oikeasti pysyy suorassa. Sitten kun pelkkä hyvä matto ei riitä, vaan halutaan oikein premium-tason mattoa, niin silloin GT 7.0 on erinomainen valinta. Tää vastaa jo lähes kaupallisen tason mattoa juoksutuntumansa puolesta kuin myös ison juoksualueensa puolesta, mutta tässä on kuitenkin vielä se kotimattojen paras puoli, eli kokoon taittuvuus. Ja erityismainintana vielä ehkä oma suosikki-ominaisuus tässä on se, että pystyy kustomoimaan nuo pikavauhtinäppäimet. No, mitä sitten tulee lisää, kun vaihdetaan 7.0 GT 10.0? Tässä on totta kai kaikki se hyvä, mikä 7.0 oli, mutta tässä on sen lisäksi vielä erittäin tehokas AC-moottori, joka on sen lisäksi myös kestävä moottori. Ja sen voimin tämä matto kulkee kovimmillaan jopa 22 kilometriä tunnissa. Ja edelleen tämä on kotimatto, ja kotimaton paras puolihan on se, että se taittuu kasaan. Parin edellisen maton kohdalla puhuin jo, että siinä ollaan monen ominaisuuden kohdalla jo lähellä sellaista kaupallisen tason mattoa, niin nyt ei olla enää lähellä, vaan nyt tämä on ihan se kaupallisen tason matto, eli Pro 15.0 malli on sellainen, että jos sä oot aktiivi tai kilpajuoksija, niin tää matto on se, minkä sä haluat. Tää on semmonen, mikä riittää oikein hyvin myös pienelle kuntosalille. Tää ei enää taitu kasaan ja sen ansiosta on paljon vakaampi juosta kuin noi aiemmat matot. Ja moottorissakin on lisää tehoa silleen, että huippunopeus nousee sinne 24 kilometriin tunnissa saakka. No mut hei, mä tiedän, sä haluat parasta. Ja silloin sä haluat Pro 25.0 mallin. Tää on semmonen matto, että tää todistetusti riittää vaikka huippu-urheilijan päivittäisharjoitteluun ja todistetusti siinä mielessä nimenomaan, että tää on se matto, mikä mulla itellä on kotona. Sitten olisi vielä tämmönen erikoismatto, nimittäin Peak Runner-malli. Tää on erikoistunut nimenomaan ylämäkiharjoitteluun. Tää nousee korkeimmillaan jopa 40% nousua vastaamaan kulmaan, eli menee melkein jo vuorikiipeilyn puolelle ja erikoismatto mäkiharjoitteluun myös siinä mielessä, että tämän saa myös negatiiviseen kulmaan, jolloin simuloidaan sitten alamäkiharjoittelua. Toki tää täyttää myös sitten ihan normaalin hyvän juoksumaton vaatimukset ja nyt kun on tosiaan ylämäkiharjoitteluun erikoistunut matto, niin mainittakoon silleen, että esimerkiksi ihan pelkästään kävelytreenistä saa kalorikulutukselta ihan erilaisen treenin, kun sen tekee ylämäkeen.